Hei, tällä toisella videolla kerron teille vielä, miten olen järjestänyt omat quizset-harjoitukseni. Olen luonut kansioita ja kun olen saanut tehtävän valmiiksi, sijoitan sen tehtävän tuonne oikeaan kansioon ihan heti. Ja kansiot on nimetty sitten lähinnä oppikirjan mukaan. Ja kun klikkaan nyt vaikkapa tuolta yhtä oppikirjaa, niin täältä näkee, että olen sitten laittanut sinne sen tekstin numeron ja mitä asiaa on harjoiteltu tai harjoitellaan. Lisäksi olen tehnyt joitakin luokkia aina tilanteen mukaan. Eli täältä näkee tämänhetkiset luokkani. Ja näitä harjoituksiahan oppilashan pystyy tekemään kirjautumatta tänne ohjelmaan. Mutta jos minä haluan seurata oppilaan edistymistä, onko hän tehnyt jonkun harjoituksen loppuun, pyydän häntä tänne jonnekin luokkaan. Esimerkiksi täällä on minun Iitin 8-ryhmä. Pystyn näkemään, että 7 on täällä ryhmässä mukana. Ja jos klikkaisin täältä, niin näkisin, ketkä oppilaat ovat paikalla omalla nimellään tai nimimerkillä. Ja kun klikkaan sitten oppilaan nimeä, niin näen, mitä hän on tehnyt. Koska minulla on ilmainen versio, en pysty ihan kaikkia hienouksia tässä nyt käyttämään, mutta tällä ilmaisversiollakin pystyn erittäin paljon näkemään. Nyt jos minä vaikka nyt klikkaan täältä yhden tehtävän auki, niin kerron teille enemmän näistä työkaluista. Kun saan tehtävän valmiiksi ja huomaan siellä, että haluan lisätä, niin täältä voin editoida tehtävää, mutta olen ihan tyytyväinen siihen. Voin lisätä täällä tehtävän luokkaan tai sinne kansioon. Pystyn jakamaan tämän tehtävän näissä palveluissa. Täällä minulla on mahdollisuus ottaa upotuskoodi, yhdistellä eri harjoituksia, kopioida tehtävä tai vaikka poistaa tehtävä. Printtimahdollisuus on erinomainen mahdollisuus, jota kannattaa hyödyntää, kun ei jaksa tehdä koneella töitä. Voi ottaa täältä tämän isot kortit ja sitten tehdäänkin paperiversio kääntökortteja. Valitaan täältä tämä vaihtoehto, jotta se lukee sen tehtävän niin, että kun me tulostetaan, niin se on sitten kääntökortti. Ja täältä Open PDF ja sitten vaan lähdemme tulostamaan, mutta täältä kannattaa vielä valita sitten se mahdollisuus, että se tulee kaksipuolisena. Näin. Kiitoksia!